videot pyörii. Vedä molemmat samaan aikaan suuhun vaan, niin se menee. Et se ei kannata miettiä. Suuhun vaan pureskele pieneksi ja sit nielaset vaan. Vedä vaikka bisseen päälle, et saat se alas. Sitten menee vähän aikaa ennen kuin alkaa polttaa. Kaikista pahin oli se nenä. Noniin, sit katsotaan. Eihän aluksi tunnu oikein juuri miltään. Se polttaa jo. Niin, mutta ei niin hirveän pahasti. Ei. Ei pahasti mitään tulossa vielä. Niin, mutta se nousee, sit se nousee, pikkuhiljaa nousee ja sit se nousee silleen ihan huolella. Ulospäin puhaltaminen on tosi perseestä, koska se lämmin tilmaa vähän niinku lisää sitä. Ai nyt äkkiä sauna hei. Hikikarpalot otsalla, kyllä, toimii selvästikin. Eikö se ole aika perseestä? Ei se ole kuin se 10 minuuttia, se ei ole pitkä aika. Mutta ajatteliko kun sanoit mulle, että 2,5 minuuttia mennyt, niin musta tuntuu, että on mennyt tunti. Onko mitään kommentteja tähän väliin? Tulista on. Tulista on. No sama kuin sieltä chilisyöntikilpailusta tultiin kysymään siinä niin kuin Mikin kanssa, että no mikä fiilis, niin et sä pystynyt sanoa siinä mitään muuta kuin, että no aika lämmin. It's all in your mind. Niinpä, aivan. Aivothan niin kuin vastaanottaa sen kipusignaalin sun suusta. Mikä on vähän hiessä. Joo, hiki valuu. Vähän lähempää kuvaa tosta, noin näkee noin hikikarpalot tossa otsalla. Mies hikoilee ihan huoleen, ihan kuin saunassa. Toi ei se ole mitään pientä hikeä, vaan se on ihan hies koko naama. Eihän se on niin paha. Vähän sitä ilmaa. Ei. Vatspolta alkaa. Niin, se vatsapolte on kaikista vittumaisin. Muista jos oksennat, niin koeta tehdä se silleen niin, että se ei mene sun nenään, mene se tukehtuu tonne vessaan. Eikö auta aika paljon? Hetki aikaa. Vielä. Niin pitkään kun sä oot kylmää. Niin pitkä se on suussa. Ja se maito yritti niin purskutella suussa, Ne. mutta ei sit ollut mitään hyötyä. Siis sit oli hyötyä niin pitkään kun se oli kylmää. Niin aivan. Sen takia mä oon huomannut, vaikka niinku toi vesi levittää sitä kapsaisiinia suussa, niin silti kun sä paat veden juokseen ja työnnät sun suun vaan siihen ja kieli ulos, niin se jää saa ihan sika paljon. Niin siihen pahimpaan poltteeseen. Vatsa on se vittumaisin. Se on vähän niinku, tiedät, se olisi vatsaflunssa, mutta ehkä 10 kertaa vittumaisempi. Joo. Isi söi tosi tulista chiliä, katoppa nyt sitä. Silloin vähän lämmin. Kato, kun se hikoilee. Vatsappu. Niin. Tässä ne kun te söitte allukaan, niin tulista sitä. Joo. Isi söi vähän tulisempaa. No, joku tuli lähtö. 5 minuutin kohdalla tuli itsellekin sellainen tunne, että nyt se on tehtävä jotain. Polttaako suuta vielä niin paljon kuin aikaisemmin? Ei, aivan, se on vatsas, niin muista silleen, että jos sä haluat pitää sen sisällä, niin sä pääset vähemmällä. Jos sä oksennat, niin eikö se aika epämiellyttävää? No niin, se oli siinä.